mukaan pääsin vihdoin mun huoneeseen. Että mikä sänky. Miksi mä oon Lontoossa tänään, niin mä oon myös katsoa sellaista leffaa kuin The Conjuring. Kirja vaikea sanoa, en tiedä sanoinko oikein, mutta kumminkin sellaista olisi siis tiedossa tänään. Nyt kun mä luin tuota mailia vähän paremmin, niin siis tätä leffaa ennen on tämmönen live-eventti, jossa oikeesti niinku pelotellaan ihmisiä, eli meidän pitää allekirjoittaa sellaiset paperit, ettei saa olla klaustrofobiaa, epilepsiaa tai sydänsairauksia. Mä olin ehkä vähän jännittää tää ilta, et en tiedä mitä tästä tulee. Onneksi ne on ollut ulkona eilen, niin ainakaan sen puolesta toi pumppu hakkaa. Mut mä yritän ottaa tänään paikan päältä paljon snappia ja kertoa teille sitten kauheita kokemuksia tosta leffasta. Mä sain äsken Whole Food Marketista myyjältä kaupan päälle tämmösen pullon. Tää näyttää ihan hyvältä. Mikähän tää on? No niin, nyt maistetaan. Puna juuri mehua. En pistänyt ihan takuus, että oliko se sittenkään punajuurimehua. Ainakin sille se maistui. Ehkä nyt vähän kaduttaa, että me join kumminkin toi ihan niin koko pullon. Tikkään hakee vielä tuolta alakerran kuule Chanelilta, jos ei sieltä, niin sitten tuot päädystä. Ja Diorilta vähän parempaa seppälää päälle, eli kyllä kelpaa.